Moi. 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 Terve. Hei. Morjens. Mä oon Henri. Me on Vesa. Mä oon meitä Sasioglu. Pam chika wa wa. Uneta 48 leffakisaa, jossa joukkueella on 48 tuntia aikaa tehdä lyhyt elokuva. Nyt me tehdään pitkä elokuva 48 päivässä. Me tehdään tää sen takia, koska me halutaan, että Suomeen synnys indie-elokuvan teko kulttuuri, jossa meidän kiinnostavimmilla nuorilla tekijillä olisi mahdollisuus tehdä omia pitkiä elokuvia. Tämä on maailman ensimmäinen open source elokuva, eli kaikki ihmiset pääsee vaikuttamaan tämän elokuvan tekoon. Eli kaikki meidän matskut tulee julkisesti jakoon, me halutaan teidän apua. Meidän käsikirjoitusverkko on jakoon, jota te voitte kommentoida, te voitte järjestää kuvauspaikkoja. Tämä on tämmöinen niin kuin iso yhteisö, johon kaikki voi tulla mukaan. Me halutaan, että ensi vuoden Uneton kisassa meidän 12 kominta joukkuetta pääsee pitchaamaan oman pitkän elokuvan, josta 3 toteutetaan. Mahtavaa! Ice flow, nowhere to go, lost in the icy white. Meidän leffassa siis Sofi-niminen säätieteilijä Mimmi tulee Antarktikselta Suomeen hakeen closurea sen ex-tyttöystävän kanssa. Sofi ja Mia ei ole koskaan tavannut, koska ne on tutustunut netissä ja rakastunut siellä, mut Mia jätti Sofiin yllättäen. Sofi saapuu Suomeen ja päästyä Mian kämpille. Se löytää sieltä tämmösen essentrisen nuoren miehen Jusan kastelemasta kukkia. Jusa kertoo olevansa Mian frendi ja että Mia on kuollut. Sofi murtuu ja saadakseen jonkinnäköisen kosketuksen siihen, että kuka Mia oikeasti oli. Sofi lähtee Jusan kanssa kiertää Helsingin kaikkia maagisimpia mestoja, jotka oli Mialle tärkeitä, mistä Mia sille aina kertoi. Ihanaa kahvilaa, öistä Yrjönkadun uimahallia, Sompasaaren rantaa, UG-bileitä. Sofi tapaa sen maagisen matkan aikana läpi Helsingin yön erilaisia hahmoja, jotka painii ratkaisemattomien ihmisyyteen liittyvien kysymysten kanssa, kuten vaikka, että miksi ihmiset, jotka rakastaa toisiaan, satuttaa toisiaan. Tästä jäi pari palaa pois, mutta hei, muuten ihan tosi hyvä pitsi. Kiitos vaan kaikille. Meillä on tällä leffalla upea tiimi, upeita näyttelijöitä, mahtavat yhteistyökumppani. 25.9. tämä leffa on valmis. Meillä on ensi ilta Rakkaus ja Anarkia-festari yhteydessä. Käy osallistumassa meidän joukkorahoituskampanjaan Mesenaatissa. Poista joku tuote ja tue tätä koko suomalaista indie-elokuvaa. Itse suosittelen, että poista itsellesi UG-bilen liput ja nähdään siellä, koska itse aion olla bilettämässä enkä hommis sinä iltana. Woo! Yes! Tuu mukaan leffantekoon, käy tsekkaamassa 48dayfilm.com ja auta meitä, niin tehdään yhdessä maailman paras leffa. Nää veljet alkaa tekee, ei Tami Tammis viittausta ei pysty laittamaan tähän väliin, mut hei, olkaa messissä, me ollaan tässä messissä isolla sydämellä. Pus. Pus rakkautta.